ollaan Dekonilla. Mistä tulee nimi Dekon? No, huhujen mukaan on kertomus, että se aine, jolla kyllästettiin puita, niin sen joku käyttöaine olisi ollut Dekon, mutta se on vähän kulkeutunut joka puolelta se nimi käyttöön, että sillä ei oikeastaan niin kuin sinänsä oikeata historiaa ole. Joo, eli tosiaan rakennus on vanha saha. Miten se on päätynyt Pirkanmaan Softin pelikäyttöön? Se on yksityisomistuksessa ja sitten omistajalta, kun oltiin käyty kysymässä, että onko mahdollisuutta käyttää sahaa tämän tyyppisen hommaa, niin sieltä tuli heti puoltavia vastauksia, että kyllä käy. Että täällä vaan joudutaan hirveästi tekemään hommia sen eteen, että saadaan pidettyä tämä paikka meidän alla. Dekon sijaitsee Orivedellä Pirkanmaalla. Se on ehdottomasti alueen ykköspelipaikka. Myös koko maanlaajuisesti Dekon on kova sana. Pelejä organisoi Pirkanmaa Soft ry. Sille lankeaa myös velvoitteita pelipaikan käytössä pitämiseksi. Kaiken näköistä pientä metallin ja ylimääräisen puun raivaamista kasoihin on tehty talkoovoimin tässä pitkin talvea. Että nyt täällä rupeaa pikkuhiljaa jäljet näkyyn, että saadaan paikka tyhjäksi täysin pelikuntoiseksi. Talkoovoimin sanoit, että tehdään, niin onko se homma menestynyt? No, aluksi sillä oli hirveän huono menestys, mutta nyt meillä on tässä viime kertojen kokemuksella pelin yhteydessä tehtävä talkoo. Ja viimeksi saatiin 60 ihmistä tänne motivoitua tekemään hommia ja jäljet näkyi heti. Saatiin valtavasti hommaa tehtyä. Ja pakollisen työn lisäksi aluetta on tietysti myös paranneltu pelikäyttöä ajatellen. Ja tänne alueelle on rakennettu noin kymmenkunta tuommoista laudoista kyhättyä hökkeliä ja sitten renkaista on muodostettu erilaisia esteitä ja sitten hyvin paljon hyväksi käytetty noita lastauslavoja. Eli niistä on rakennettu semmoisia mukavia pikkuesteitä ympäriinsä. Ja sitten noita pieniä juoksuhaudan pätkiä tänne on tehty ja sisätiloihin on sitten lisätty seiniä ja pressuja, suljettu ikkunoita, että saadaan pelit sujuvammaksi. Onko vielä paljon työtä tekemättä? Paljon on tekemättä ja paljon tullaan vielä muuttamaan, että koskaanhan tästä ei valmista paikkaa saada. Ja sitten itse alueesta. Alueella on kolme rakennusta, joista yksi toimii off-gamina. Päärakennuksen lisäksi pelikäytössä on palannut saha ja lämmittämörakennus, josta jäljellä ovat tiiliset rakenteet ja itse saha. Muita rakennelmia ovat keskusalueella oleva lautavarasto sekä itse rakennetut puiset hökkelit. Tyypillisessä pelissä toinen osapuoli aloittaa päärakennuksen länsipuolelta ja toinen off-gamin edustalta, jolloin taistelua tapahtuu myös talon sisällä pitkittäin. Toinen yleinen pelimuoto on talonvaltaus, jossa toinen osapuoli linnoittautuu päärakennuksen sisällä. Ja sitten vilkaistaan sisätiloja. Joo, eli tässä on tämä iso vanha sahatila, joka on nyt täytetty tämmöisellä kaikennäköisellä pienellä esineistöllä ja pressuilla. Ja kuten tuossa muutamassa ikkunasta näkeekin, niin sinne on laitettu pressu ja ruksattu se alue, että sitä ei saa käyttöä ampumiseen. Eli sillä on pelin sujuvuutta vähän parannettu. Ja koko aika tänne tulee jotain lisää. Tuolla yläkerrassa on tarkoitus rakentaa seuraavaksi isoja väliseiniä, että saadaan sinnekin peli sujuvammaksi. Pääsääntöisesti se keskittyy tähän huoneeseen se sisällä mättäminen. Että kuten niin kuvastakin näkyy, että kuulaa on aivan valtavasti. No niin, tässä on tosiaan uutta puuta, että mitäs tässä on tehty? Eli tässä on näitä meidän niin sanotusti isoimpia ja, niin, miten se nyt sanoisi, peliin ehkä eniten vaikuttavimpia muutoksia. Eli me ollaan rakennettu suoraan lattian läpi toimivat rappuset alas. Ja tämä on ollut muuten hirveä pattitilanne tämä yläkerran pääty. Että nyt ollaan sitten tosiaankin saatu näillä portailla ihmeitä aikaan, että tänne ei peliä enää niin sanotusti junnaa, vaan saadaan todellakin liikkuvaksi. Että siitä on eka murskattu betonit pois ja sen jälkeen katkaistu rälläkällä noi betoniraudoitukset ja sen jälkeen saatu puhkaistua kattolavitteen. Että vaarallista työtähän se on ollut, kun on joutu puhkaiseen suoraan lattian lavitteen.
mutta onneksi ei mitään tapahtunut ja saatiin kuitenkin turvalliset ja hyväkäyttöiset rappuset tänne. Mikä sä näkisit, että olisi semmoinen optimimäärä ihmisiä tänne alueelle, että käykö täällä yleensä sitten liikaa vaikka? No, täällä on parhaimmillaan mun käsityksen mukaan ollut 120-130 pelaajaa, mutta tuommoiset 40-50 pelaajaa on ihan hyvä määrä tälle alueelle, että liikaa on aina liikaa. Kuinka usein teillä on pelit täällä sitten? Täällä on joka lauantai pyritään pitämään K18 peli. Ja sitten joka sunnuntai on kaikilla muilla pelit. No niin, Pirkanmaa Softista. Milloinkas tämmönen järjestö on saanut alkansa? Sanotaan, että 2-3 vuotta sitten näiden aktiivisempien Pirkanmaan Airsoft-pelaajien toimesta saatiin aikaiseksi tämmöinen rekisteröity yhdistys. Se oli silloin varmaan sitten alansa ensimmäisiä. No, siitä ei tarkkaa tietoa ole, mutta saattaa olla, että on ensimmäisiä niin kuin tämän ry-puolen niin kuin edustajia. Että se vähän vaivihkaa pistettiin kasaan ja sitten muukin porukka heräsi vähän siihen mukaan ja niitä sitten on pilvin pimein ilmestynyt ympäri Suomea. Että. Miten se toiminta silloin aluksi lähti käyntiin, että oliko käynnistysvaikeuksia? No, sinänsä ei ollut, että niitä pelipaikkoja oli silloin muutamia, jotka sitten järjestettiin sitä toimintaa. Tämä Dekonin ympärille oikeastaan aika paljon on noin Pirkanmaa Softin pelit mennyt. Ja sitten on noita tiettyjä pelejä, joissa Pirkanmaa Soft on ollut mukana. Joo, Pirkanmaa on kuitenkin suhteellisen laaja alue, niin miten teillä on huomioitu nyt tämä koko alue? Että? No, meillä on Mäntässä yksi pelialue ja sitten on toinen täällä Dekonilla, eli Orivedellä. Ja se on aika suppeaa vielä tämä pelitarjonta ympäri Pirkanmaata, mutta esimerkiksi tämä Oriveden pelipaikka on hyvien yhteyksien päässä, että Tampereeltakin pääsee ihmiset tänne loistavasti pelaan tuolla junayhteyksellä. Mutta täytyy katsoa, mitä jatko tuo. Saattaa olla isojakin suunnitelmia tulossa. No, jäsenmäärää yritetään kasvattaa. Että meillä on tällä hetkellä noin 200 jäsentä ja koko aika suuntaan ylöspäin. Että varsinkin näin kevään korvilla, kun uusia ihmisiä tulee pelaamaan, niin yritetään liittää heidät ry:hyn ja nauttia näistä edusta, mitä meillä on tarjota heille. Onko tästä Pirkanmaa Softista, onko tavallaan tästä yhdistyksestä ollut hyötyä tämän alueen airsoft-harrastukselle? No, kyllä on, ja varsinkin sille turvallisuudelle. Eli ihmiset on havainnut sen, että kun on luvallinen pelipaikka ja siellä on ohjattua pelitoimintaa, niin on paljon vähemmälle jäänyt ne luvattomat pelaamiset tuolla metsässä ja luvattomat aseenkäytöt tuolla julkisilla paikoilla. Eli me ollaan tavallaan niin kuin ohjattu pelaajia oikeaan suuntaan, saatu sinänsä muidenkin ihmisten kannatuspuolelle. Ja se on vaikuttanut sitten myös vanhempiin ja päättäjiin. No, vanhempiin on vaikuttanut paljon, eli paljon positiivisempaa kuvaa ollaan saatu annettua heille. Päättäjien käsityksestä asiasta ei ole mitään tietoa vielä, että ei ole päästy niin pitkälle, että ollaan ihan päättäjien kanssa. Muuta kuin täällä Orivedellä, jossa on vihreä valo näytetty tälle lajille. Että ihan positiivisella asenteella ollaan täällä Orivedellä liikkeellä. Joo, ei me muuta. Kiitos vaan, että tässä ruvetaan polttaan paikkoja.